Tervetuloa kotimaisen pelitapahtuman Game Nightin pariin. Minä olen Jarkko. Ja minä olen Tontsa. Tällä kertaa meidän matka käy Vantaalle, eli lähdetään poistutusta Microsoftin kellarista. Mennään katsomaan aamuin tiloihin vähän, miltä Nintendon pelirintama näyttää. Pelaillaan niin perhan asti ja pidetään hauskaa. Kyllä, siis paikalla on puolen tusinaa Wii-peliä ja puolen tusinaa 3DS-peliä. Osa on ilmeisesti vielä julkistamattomia tai kauppoihin ilmestymättömiä, joten pääsette tutustumaan niihin ensimmäistä kertaa täällä. Kyllä vain. Mennään bussiin, sillä sinne mahtuu vain rajattu määrä ihmisiä. Tulkaa mukaan. Illan aikana kilpaillaan jossakin. Vantaalla. Vantaalla. Hyvää iltaa, rakkaat kanssamatkustajat linja-autossa. Tervetuloa kolmanteen Game Nightiin, jonka aiheena on Nintendo ja sen lukuisat pelit näin keväisessä Suomessa. Tervetuloa myös meikäläisen puolesta. Mä haluan laulaa teille lyhyen lastenlaulun. Eikö? Anna mennä. Ei. Anna mennä. Ei, se on Kreikan meri. Kuka haluaa, että mä en laula? Käsi ylös. Kolme kättä nousi. Enemmistö haluaa siis. Anna mennä. Te ette tiedä, mitä te haluatte. Jänis istui päässä haattu. Kiitos. Voi jumakauta. Tämä kertoo illan tasosta kaiken. Jatkisi. Elikkäs rakkaat, nyt me ollaan täällä pääkallopaikalla, missä tulee illan kulku tapahtumaan. Meillä on täällä ohjastamassa sitten kaksi loistavaa hemmoa, nimittäin Toni ja Jere tuolla nurkassa. Heitä kannattaa kuunnella, koska he tietävät Nintendosta yhtä sun toista. Tämän lisäksi tosiaan mainitsin bussimatkalla jo, että meillä on luvassa huikeita palkintoja, koska on kilpailujakin täällä. Mutta niistä voi varmaan myös kertoa meille aivan ihana ihminen, nimittäin Minna Kaivola täältä meidän Amolta. Mä voin pitää sulle mikrofonia, sä voit puhua. Kiitos Jarkko. Ja ensinnäkin omasta puolestani tosi paljon kiitos muun TVlle ensinnäkin, että saatiin järjestää teidän kanssa tämän Game Night Nintendon. Ja kiitos kaikille osallistujille, että olette tulleet runsaan joukon paikalle. Ja nyt ehkä mä voisin ensimmäisen sanoa, että lopetetaan semmoinen pönötys. Tämä on tarkoitus, että ollaan ihan ollaan rennosti. Ja tämän illan ehkä hahmo on Kid Icarus, niin kuin näistä julisteista nyt huomaa. Toivon, että kaikki pääsee, jos ei tähän mennessä ole päässyt testaamaan Kid Icarusta, niin nyt viimeistään pääsee. Sen tiimolta järjestetään kisaamista, niin kuin Jarkko jo mainitsi. Sen lisäksi tietysti vähän semmoinen minimuotoinen pelipoikakappi, Mario Kart 7 taikka Wiillä. Vähän saatte itse päättää, mitä tehdään, ja siinäkin on luvassa runsaasti palkintoja. Mario Party 9 kisataan, ja taas on luvassa palkintoja. Meillä on vähän semmoisia historiallisia palkintojakin, mitä ei välttämättä enää muuten ole saamassa. Että niistä Toni ja Jere vähän sitten houkuttaa teitä tässä illan mittaan lisää. Ja ehkä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Toni ja Jere on kehunut, että ne on aika kovia Mario Striker Charge-pelin pelaajia. Et nyt jos joku uskaltaa ottaa haasteen vastaan, niin sitäkin kisaa pääsee tämän illan aikana käymään läpi. Et ei muuta kuin mun puolesta oikein paljon tervetuloa. Ja nyt tutustukaa peleihin toisiinne ja ryhdytään pelaamaan. Aloitetaan! Just me, and I like you. Why is you don't know, and I don't care that much. 'Cause you're out of tune and out of touch. Break out, break out, don't take it now. Ja näin on Kid Icarus-turnauksen finaali käynnistynyt. Tässä neljä parasta kilvoittelee toisiaan vastaan. Free for all tyyppisesti tappavat toisiaan. Mä en muista näiden ihmisten nimiä tai nimimerkkejä, mutta sitten voittaja nousee, niin hän voi esitellä itsensä. Mä olin itse tuossa karsinnoissa viides, siis oli kuusi pelaajaa siinä mun erässä. Ei mennyt siis kauhean hyvin, mutta näiltä tämä homma näyttää sujuvan paljon paremmin. Kaikki
tuijottaa omia laitteitaan hyvin intensiivisesti. Katsotaan. Ei kellään ilmekkään värähä tässä näin. Tuolla vähän parta vipattaa. Joo. Eikö mene hyvin? Miksei mene hyvin? Sä juokset tuolla yksinään. Kyllä sä jotain osumaa ainakin siinä saat. Että ei se nyt ihan täysin huonosti mene. Mut tsemppii. Vielä on 2 minuuttia aikaa. Katsotaan sitten tämä neljäs ja viimeinen. Jos tälläkin menee huonosti, kellä täällä menee oikeasti hyvin sitten? Kahdella, koska tää on nyt kato ekaa kertaa kuitenkin, kun pelaa, niin kova juttu päästä finaaliin. Niin, se on aina hienoa olla finaalissa mukana voittajana tai häviäjänä. Se on aina hienoa olla finaalissa, kun pelaa ensimmäistä kertaa jotain peliä. Se olisi upeeta, että mehän oltaisiin monissa asioissa niin kuin Suomi paljon tunnetumpi, jos kaikki meidän urheilijat ja muut pelaajat pääsis ensimmäistä kertaa, kun ne koittaa, niin finaaleihin. Niin meistähän on tosiaan loistavia. Tämä on juuri oikea asenne. Täällä katsotaan vielä kerran. Tämäkö on se mies, joka johtaa? Näkyykö jostakin reaaliaikaista pistetilannetta? Entinen johtaja varmasti, mutta muuten en kyllä tiedä. Että nyt juuri näistä kebabia silpumassa näistä muista, mutta... Täällä ei viedä vastustajaa kebab-kioskille, vaan niissä tehdään kebabia. Mikä täällä on tilanne tällä hetkellä? Täällä on tiukka meno. Siellä Aaro ainakin on hyvissä asemissa. Okei, ei olekaan pahoitellut. Mitäs, onko se Mazaks? Onko kova setti? Joo. Hyvä. Sä jopa tunne näitä ihmisiä. No... No niin, finaali on päättynyt. Onko finaali päättynyt? Okei, onko meillä voittaja? Käkkäräpäätä harmittaa, koska se on yrittänyt uhota täällä niin paljon. Ei kovin yllättävää voittaja. Paljon sä sait? Ja aplodeja. Otetaan heti. Heti kärkeen ruvetaan ottamaan sitten. Moi, mä oon gamerin Jarkka. Terve. Terve, mikä sun nimi oli? Tom. Hei Tom. Sä voitit justiin Kid Icarus Uprising haastekisan. Mikä on fiilis? En mä tiedä, varmaan ihan hyvä. Varmaan ihan hyvä. En mä tiedä, mä en edes tiennyt alun perin, että mä voitin et. Mut nyt sä tiedät. Niin, nyt mä tiedän. Okei, hienoa. Mikä oli sun taktiikka? Pakene, iske, hakkaa toi tyyppi, kuka uhos tuolla koko aikaa. Niin. Tämä on tervettä, että ihmiset tappelee, kun ne pelaa videopelejä. Se on ihan oikea. Aina pitää kiroilla ja huutaa. Sen takia Xbox on niin siisti konsoli, kun siinä voi haukkua suoraan ihmistä ja lähettää vihaisia viestejä kaikille. Okei, meidän palkintona taisi olla jonkinmoinen nippu pelejä. Kai sä meinaat sitten... Hyvää juontoa. On, todella. Tätä on käsikirjoista ollenkaan. Mutta ei siis, tärkeää on, että ne varmasti hyvä fiilis, koska voitit ja olet varmasti ansainnut voitosi, joten kiitos seisoo, ja sitten kun tapahtuma ohi, niin jaetaan palkinnot, mutta ainakin sä odotat innolla, että tapahtuma loppuu. Kiitoksia. Oho, nyt päästiin kattoon. Villy Wonkan suklaatehtaassa. Kyllä, paitsi että täällä ei ole suklaata, täällä on leluja. Tiedätkö, täältä voisi taidot marjolaan. Täältä voisi... Ai, tässä olisi sähköisku. Mä haluaisin oikeasti yrittää sovittaa tätä. Onko se tämmönen venyvä puku? Kuinka paljon? Kyllä sä saat sit tohon ehkä just joo. Tulee ainakin semmonen autenttinen marjovatsa. Tää on hyvin pehmeitä kangasta kuin. Mutta hei... Haluaisin ottaa susta kuvan kenties. Oi perhana, siinä se on! Mikä? Mikä siinä on? Minkä Jarkko löysi jotain? Virtual Boy! Mitä? Joo, kerro mitä sä oot löytänyt sieltä. Okay, tässä tässä oli aikakausi, kun Nintendo ei onnistunut 3D:ssä. Eli yksi kaikkien aikojen, älkää suuttuko Jere ja Toni, yksi kaikkien aikojen huonompia juttuja ikinä Nintendon historiassa, Virtual Boy, jonka elinkaari taisi olla alle vuoden. Pelikonsolia ei myyty kovia määriä, ja pelitkään eivät hurmanneet kuluttajia, joten sieltä hyvät tuli 3DS, eli pääsi kokemaan kunnolla sitten 3D:tä Nintendo-konsolilla. Tämähän ei ole nyt itse asiassa päällä, mutta
mä voisin kuvitella, että tässä tulee huono olo, kun tätä käyttää. Ja sehän on myös legendaarinen laite siitä, että tämän peliasento on hyvin vaikea, koska tämähän pitää olla kannettava käsikonsoli tai kannettava konsoli mukaan. Mutta tuota niin, varmasti kaikki on sen Angry Video Game Nerd-jakso, jossa joutuu vaan Jeesus-teipille teippaa tämän otsaan, että sitä pystyy pelaamaan. Ja jos haluat kokeilla, se on, kyllähän se tuntuu visiiriltä ja mukavalta ja hauskalta. No siis mä olen käyttänyt tämmöistä laitetta joskus vuonna 1996 Rovaniemellä. Se oli semmoisessa erässä pelinäyttelyssä mukana. Seuraavana päivänä, kun mä menin sinne paikalle, se oli hajonnut. Okay. Nämä oli myös legendaarisen heikko kestoisia, että nämä hajosi aika nopeasti. Täällä on kuin pelikin sisällä. Mario Tennis. Joo, ja uusi Mario Tennis on muuten tulossa, se oli 3DS, oli ihan vähän kuluttua se pelipojassa myöhemmin. Haluatko joku muu kenties koskettaa tätä yhtä epäonnistunutta pelikappaletta? Tähän tulee, ei tule harvoimaa. Mä tiedän. Kenties vähän tämän laitteen huonsa tuurista tarttuu sinunkin nytten. Mutta joo, olis mennyt tiellä, olis kaikki muut katsomassa. Mutta siis mehän voidaan nytten, tässä on muuten tämä ohjaaja, joka kuuluu siihen. Ohjaamme on vähän GameCube-vikaa. Mutta joo. Muutenhan tässä on mahtava historiikki. Itse asiassa ton laitteen mä oon arvostellut pelipojassa. Se on Game & Watch Zelda. Toi mulla on. Tollasen mä haluun, Toni, Jere. Saaks tän auki? Mä tarvitsen tollasen Game Boy pienemmän jutun. Toi mulla on. Ei herran näkö, tää on tääkin hieno kaappi. Ja sitten, joo, no kaikkihan nyt nää tuntee, mikäs tässä on yhtään sen suurempaa, ruveta se sössöttämään. Tontsa, sä et varmaan tullut näitä, koska sä et pelaa Nintendolla. No sanotaan, että mä en ole omistanut yhtään näistä, mutta kyllä mä nyt kaikki silleen suurin piirtein tunnistan. Että. Olen mä joskus tolla vehkeellä pelannut kavereiden luona lukemattomia tunteja, lukemattomia pelejä, mutta siihen se sitten jääkin. Tällä vehkeellä mä oon pelannut kerran elämässä. Mä oon surkea ja epäonnistunut ihminen. Tällä mä en oo pelannut senkään verta. Tommonen oli mun vaimolla. Noniin. No se oli siinä. Se oli siinä. Katotaan mitä muuta hauskaa täältä löytyy. Jatkuistakaa historiaa. Well it's just me and I like you. Why is you don't know, and I don't care that much. Cause you're out of tune. Moi, sä olet kuulemma Patrick. Mikä sun näkemys tästä illasta on? Oikein mukavaa ollut kyllä kerrassaan sillä lailla, että paljon sellaisia pelejä, mitä vielä kerran, niin missä pääsee kokeilemaan. Ja tota noin, paljon kaikkea uutta ja paljon kaikkea tuttua, kivaa ja kerrassaan niin mukava fiilis ollut. Eli ilta on siinä mielessä täyttänyt tarkoituksensa, mutta pystytkö sä nostamaan jotakin peliä muiden yläpuolella, joka olisi tuntunut ehdottomasti parhaalta, jonka kanssa haluaisi lähteä tätä kotiin? No tota noin, kyllä ehdottomasti toi Kid Icarus. Mä oon sitä kyllä testannut silloin ihan niinku vuosi sitten jo ekoja kertoja, mutta kyllä se niinku ihan sellainen hyvä vaikutuksen teki. Ja tota noin, sitten kans toi The Last Story, niin se on vähän semmonen peli, ettei sitä nyt hirveesti kerkeä saamaan irti tässä muutaman minuutin kokeilulla, mutta se on kuitenkin semmonen, mikä on ollut niinku ostolistalla jo pitkään. Ja tota noin, ja sitten toi Resident Evil Revelations, se on kans sellainen, mikä on niinku ehdottomasti hankintalistalla. Kun täällä on näitä kilpailuja illan aikana, niin onko sulla käynyt hyvä tuuri niissä, ootko päässyt finaaleihin asti tai muuta? Just koin elämäni nöyrytyksen tuossa Mario Kartissa. Mä en ole koskaan kokeillut sitä tuolla rattiohjaimella. Se oli niinku ihan sellainen, kun olisin ekaa kertaa koskenut peliohjaimeen, sellainen kokemus. Seli, ei hauku. Blame it on the controller. I know. Jarkko halusi sanoa jotain. Joo, ei mulla mitään viisata, joo, mutta oikein epäonnia pelissä on ja rakkaudessa kenties sitten. Mites muuta, oot sä enemmän Nintendo-miehiä ja ootko sä nimenomaan halunnut tänne Nintendo Game Nightiin? Kyllä mä oon ihan sellainen pro Nintendo miehiä, että en mä sellainen mikään puristi ole, että kyllä mulla on niinku kaiken maailman konsoleita, että mä omistan niinku joku 16-17 konsolia, joku 200-300 peliä niihin, sillä että kyllä mä ostan niinku lähes sellainen kaikki konsolit, mutta kyllä Nintendo on sellainen niinku. Hieno. Mites muuten, tota, niin tässä just juteltiin itse asiassa mielenkiintoisia keskusteluja, että niin miten sun kaveripiiri olikaan, että niin, kun tuossa puhuttiin, että mulla on esimerkiksi ystäväpiirissä ihmisiä, jotka pelaisi silleen, niin mites sun ikäluokan edustaja, kuinka vanha sä olitkaan? Mä oon 32. Että me ollaan avot samanikäisiä, niin mites sulla tää menee, että niin onko sulla paljon pelaavia kavereita? On kyllä tosi paljon silleen.
Jännä, ei yhtään. Mistä saa pelaavia kavereita? Internetistä. Ilmeisesti pitää verkostoitua jotenkin sitten. Hienoa, okei. No, mutta sä mokasit jo Mario Kartin, niin kai tässä joku skapa tulee sullekin, niin ehkä sä voitat vielä jotain. Niin mä odotan, että nyt pistetään se niinku toi Street Fighter skapa pystyyn, mutta ei se toi taiva vissiin. Tekken mahdollisuus jos vielä. Täällä niin, voi epävirallisesti mättää Jarkkoa turpaa, jos haluaa. Mulla silmällä se ei saa, okei. Mutta ei se mitään, Patrick. Yritä silti iloita, vaikka ei tulekaan Street Fighteria. Okei, kiitoksia. Moi, nyt mä tulen ja törkeästi keskeytän sut. Kukas sä oot? Sanna. Onko sulla ollut hauskaa tänään? On ollut tosi hauskaa. Onko sä aiemmin pelannut mitään näistä peleistä? Oon mä ainakin Ikarusta kerran pelannut, mutta en mä silleen muuten näitä muita oo pelannut. Löytyykö sulta kotoa Nintendo-konsoleita tai muita konsoleita? No, kyllä mulla löytyy 3DS on mun veljellä, mitä mä yleensä lainaan. Ja sit mulla on itellä se DS, niin kuin vanhempi versio, niin mulla löytyy se. Ja, mut muita Nintendo-konsoleita ei löydy. Mut mä haluisin kyllä kovasti. Sun pitää tänä iltana voittaa jotain, niin ehkä sitten lähtee mukaan jonkinlainen Nintendo-konsoli. Mä vähän luulen, että täällä saattaa olla semmoinen palkintana tai sitten ei. No, mikä se on ollut tän illan peleistä vakuuttavin tai paras tai kivoin tai muuten vaan semmoinen, jonka kanssa on viihtynyt parhaiten? Nyt tuli paha kysymys, koska mä oon sen verran pelifriikki, että mä tykkään tosi monesta pelistä. Niin... No, ei se mitään. Ihania. Että en mä oikein osaa sitä tiettyä sanoa, että mä oon tykännyt näistä kaikista tavallaista kokeilla. Että mä nyt oon jumittunut tähän Pandora's Toveriin pelaamaan nyt. Minkälaisia pelejä sä sitten normaalisti vapaa-ajalla pelaat? No, kyllä ne yleensä jotain semmosia roolipelejä enimmäkseen. Tai sit justiinsa jotain Super Mario, niin kuin näitä klassisia. Että mutta kyllä mä aika monipuolisesti kumminkin pelaan. Että ei ole sitä yhtä tiettyä, vaan niinku, että mä kumminkin yritän mahdollisimman monta erilaista, että on kauhua ja sit on ollut tämmöstä roolipeliä justiinsa tai sitten ajopelejä tai... Mistäs tää sun rakkaus videopelejä kohtaan on lähtenyt alun perin? Tosi pienestä iästä asti. Nimittäin mä olin joku 3- tai 4-vuotias, niin meillä oli joku perhetuttu oli, että mä olin SNESi. Konsoli, niin sit joku mies oli niinku perhetuttu oli mennyt kokeilemaan sitä, niin mä olin istunut siinä silleen niinku, sun pitää tehdä tolleen, ei, anna mulle sinne, niin mä näytän miten sitä pelataan, silleen niinku, että joo, no, pienestä iästä asti ollut, että. Okei, hyvä. Tämä oli oikein valaiseva haastattelu, on ihanaa nähdä naisia, jotka pelaa. Kiitos tästä. Ole hyvä. Moro, gamerin Jarkko. Jussi. Sun kanssa mä juttelinkin tuossa aiemmin, että niin sä ihastelit jo tota meidän Japsirope-rintamaa tuossa, eli minkälaisia muuten sulla on täällä tänään? No, olen kyllä tykännyt ja tosiaan niin ollut tosiaan toi Virtual Boy oli ihan kokemus sinänsä, että hieno sitä, kokemus. Sitä ei ole päässyt koskettamaan ollenkaan. Joo, en ole päässyt, että tosiaan kuvista nähnyt vaan, että nyt näki. Ei se testoi sitä omille silmillesi, mutta... Sovititko sitä päähäsi? En sovittanut, oli vaan erittäin epämukava. Joo, mutta tosiaan niin aikansa 3DS kanssa kyllä. Vähän eri myytiluvulla. Niin. Mitäs muuten? Nyt sä testailit Kid Icarus Uprisingia tässä. Mä tosin oon vasenkätinen kanssa, niin... Ne kaikki Circle Pad Pro tuonne pois. Tällä Circle Pad Pro, sitten itellä on tää Kid Icarus kyllä, mutta... Nyt testailen tällä, että miten nämä napit toimii tässä ampumisessa. Kyllä se ainakin jotenkin menee, jotenkuten. Mutta kyllä se Circle Pad Pro on tähän ihan tehty. On. Kyllä joo, se helpottaa antaa parempaa otetta muutenkin. Mitäs muuten, onko muuten sitten jäänyt täällä pelit mieleen, vai onko nämä kaikki sulla ollut ihan tuttuja? Mario Partya kokeilin ja sitten sitä tosiaan sitä roolipeliä siitä. Siitä toivon arvostelua, toivottavasti saadaan siitä arvostelua. Niin, no Last Story tulee 1.5. ulos, mutta Pandora's Towerista ei ole vielä varmuutta. Joo, no, kuitenkin. Katsellaan. Hyvä, jatketaan iltaa. Pelaille rauhassa. No niin, moro. No niin, nyt nalkitamme vielä illan ennenen naispelaajan. Hyvää iltaa. Kuka sä olet? Mä oon Sara. Moi Sara, ootko sä kovakin peli-ihminen? On joo. Kyllä mä oon pelannut ihan pienestä asti Nintendo-konsoleilla. Kaikkia niitä. Onko sulla siis kaikki Nintendo-konsolit kotona ollut jossakin vaiheessa vai? Kyllä, on ollut jo. Ei nyt ihan kaikkia noita käsikonsoleita esimerkiksi tuolla palkintohyllyssä on,
muutama sellainen, mitä ei ole löytynyt kotoa, mutta suurin osa on ollut. Onko sulla mahdollisuuksia voittaa vielä tänä iltana joku noista mukaan? Ei. Ei mitään mahdollisuutta. Ainakaan noista, että et siinä pelipaikakapissa ei ole mitään mahista voittaa, mutta toivottavasti Mario Partissa olisi jotain mahiksia voittaa jotain. Mutta tärkeintä ei ole voittaminen, vaan se, että muut häviää. Niin, se on totta. No minkälaisia pelejä sä niin yleensä kotona pelaat? Mä tykkään Mario Parteista ja tykkään Legend of Zelda-peleistä. Ne on ihan ehdottomia lemppareita. Ja sitten kaikki niin tämmöiset roolipelityyppiset pelit uppoaa hyvin. Ja Pokemonit. Pokemonit on ihan lemppareita. Niin, sulla taisi olla se Zelda pimpattu 3DS:kin, jos mä näin oikein. Näytätkö sä sitä kameralla? Tää on tää Collector's Edition. Hyvin harvinainen. No ei tää nyt niin harvinainen ole, kun mä tunnen aika monta, joilla on tämä, mutta kuitenkin harvinaisempi kuin noi tavalliset. No mitäs tää ilta? Onko joku peli viihdyttänyt enemmän kuin kaikki muut yhteensä? No mä tykkäsin siitä Mario Party 9, se oli hauska. Tosin pojat pesi mut aika pahasti siinä, mutta ehkä ne pelaa enemmän kuin minä. Kuinka paljon sä sitten loppujen lopuksi ehdit pelaamaan tai jaksat pelata tai muuten vaan? No välillä tylsillä luennoilla tulee hakattua Mario Partyin, että kyllä sitä aina välillä tulee pelattua, mutta mitäs mä arvioisin, ehkä joku 50 tuntia viikossa tsägällä ehtii pelailla. Pelaa Wiillä ja sitten 3DSllä, mutta kyllä mä pelaan tietokoneellakin sitten muitakin pelejä kuin Nintendon pelejä. Kumpi on parempi ohjelma, gamer vai pelipoika? Jaa, nyt on paha sanoa kuule. Mä en nyt ota tähän mitään kantaa. Eli siis tulkitaanko toi, että molemmat on tasa huonoa vai tasa hyviä? No comment. Pahus. Emme tiedä vastausta. Toivomme, että se oli positiivinen. Nauti illasta. Kiitos tästä. Hyvää illanjatkoa. Samoin. Seuraavaksi meillä on vuorossa Aaro tässä haastattelutuokiossa. Aaro on karvainen mies, mutta mä haluan näyttää Aaron käsivartta tähän väliin. Eli tässä on jotain niin kaunista ja pysyvää, että se ei lähde saippualkaan pois. Mikä sä olisit ottamaan Mario-tatuoni? No ihan semmoinen, tässä nyt 29-vuotias kun niin 22 vuoden kokemus Nintendosta, kun ensimmäinen Nessi tuli 7-vuotiaana. Niin Super Mario on ollut se rakkaus siitä lähtien, tasohyppelyrakkaus. Toki maailmassa löytyy muitakin hienoja pelejä kuin pelkkiä tasohyppelyitä. Ja täälläkin niitä on näkyvillä kyllä. No mitäs muuten? Tämä pelikattaus on aika laaja täällä, niin onko sinulla mikään jäänyt erityisesti mieleen nyt tästä illasta täältä peleistä? No kyllä ehdottomasti tietenkin Kid Icarus, joka menee siis ostoslistalle 3DSlle, mutta kyllä tuo Mario Kart 7, mitä ei ole aikaisemmin hirveästi tyyppäillut, niin sekin aika hyvältä maistuu. Itse asiassa on just täällä demokoneella meneillään pienet pelit. Se on Mario Karttien hyvässä ja pahassa, kyllä näin on. Vinkkinä voin kertoa, että niin Kid Icarus Uprising -kisan voittajalla on jo se peli, joten sillä on yksi turha kappale, että rupeepas kysellä sen perään. Näin varmaan täytyy tehdä hieromaan kauppoja. Kyllä. Tuolla on muuten Mario Kart-kaupat menossa, mennätkö osallistus? Kyllä sen verran Wii Mario Kartti on, että siinä on ehkä edes jonkinnäköinen mahdollisuus. Sitä nyt sentään osaa pelata toisen kuin Kid Icarusta. No niin. Siihen kaikilla helppoa. Mitäs muuten illan fiilikset on ollut? Sä oot ollut täällä aktiivisesti kaikissa mukana ja ilmeisesti oot viihtynyt. Kyllä, hyvä meininki. Se on todella hyvä, että Suomessakin löytyy tämmöistä pientä pelaajien ja Nintendo-fanien yhteishenkeä ja kokoonnutaan yhdessä ja pelataan ja tutustutaan toisiimme ja hyviin peleihin. Nimenomaan. Nintendo Game Night tai siis Game Night Moon TV on ihmisen asialla. Ja tietenkin, totta kai tästä tähän on Moon TVltä kulttuuriteko, ainut teille peliohjelma Suomessa, mitä ei juonna aivoton bimbo. Tiilet. Suomen Annilla on kyllä hyvät tissit. On, mutta se on laadukasta. Ne varmasti tuntevat, tietävät mistä puhuvat. Mut se on niin. On se kyllä niin, aivan. Ja että on totuus. Niin. Ei sillä voi mitään. Se on ruma totuus, mutta kaksi kaunista joukossa. Kyllä. Näin on. Okei, kiitos Aaro. Näppäile Mario Karttia lisää. Meidän voittaa kohta skapa. Näin. Kiitos. Moi, mä oon Gamer Jarkko. Moi, minä olen Mikko. Ja sulla on Mario T-paita. Niin on. Se on samanlainen. Näin on nimenomaan. Se on aika vähän ilmeisestikin nuorempaa osallistua kartia. Kyllä. Minä olen 16-vuotias. Herranen aika, miten söpö. Voi. Okei, miten oot viihty? Täällä on todella mukava ollut. Hyviä pelejä. On. Ja sille. Olis kaikki pelit ennakkoon tuttuja sulle? Ei ole todellakaan ollut. Siis noita
esim. Mario Party 9, se on tullut uutena ja se oli hyvin positiivinen yllätys. Se toimi muuten helvetin hyvin, koska 4 pelaajalla pelattiin. Niin kyllä. Juuri. Hauskaa hommaa. Se oli todella. Sori, anteeksi. Älä koskaan käytä sitä sanaa ystäväiseni. Joo. No niin, sä jonatat se tässä Mario Karttia ajamaan. Olen pelannut jo. Miten kävi? Olin viimeinen. Minäkin. Ei se mitään. Harmittaako? Ei, koska tuo Wiin ohjausysteemi, tai siis tämä rattiohjain, se ei toimi. Ai että mä tykkään tästä, kun ihmiset syyttää laitteita eikä itseään koskaan. Niin, muuten olisin voittanut. Joo. Sä oot nuori edustaja täällä ja sussa on tulevaisuus, niin haluatko sä kertoa, koska niin tätähän katsoo 10 000 ihmiset, haluatko sä kertoa omin sanoin, miten tärkeää on tällaiset tapahtumat pelaajille? Hei. Heitit pahaa. Ei sekin. Sano vaan, että sulla on helvetin kivaa sut kättä. Minulla oli deep kivaa ja täällä on todella ollut todella mukavaa. Ja toivot, että näitä olisi enemmän tapahtumia. Totta kai. Pennit jono on päättänyt. Kyllä. Hyvä, hei, pidä hauskaa, jatketaan iltaa. Kiitoksia. Seuraava uhri on tässä, Olli. Tervetuloa. Moi, mä oon gamerin Jarkko. Mä Olli. Moi Olli. Esitetään niin kuin, että me ei tunnistettaisi toisiaan. Joo. Okay. Moi. Mistä päin sä oot tullut tänne? Mä tulin tuosta Vantaalta. Oho, tuo on nyt sattuma. Okei, minkälaista on ollut viettää aikaa Amon tiloissa Nintendo Game Nights? Täällä oli ihan lepposa ja kiva nähdä tollasia tyyppejä, mitä niinku, tavallaan niinku tietää, mutta ei ole nähnyt. Vähän niin kuin sinäkin. Vähän niin kuin minä ilmeisesti, joo tosiaankin. Mites sulla illan pelitarjota on maistunut? Mikä on jäänyt, mikä erityisesti mieleen? No mä oon täällä nyt kokeillut jotain. No Mario Kartti nyt ehkä ei enemmän jäi silleen. Osallistut tuolla Mario Kartti Skaba menossa. Pitää varmaan sen kyllä osallistua. Mä oon nähnyt sun viikapilan käyttöä ja se on melkein hyvä. No ainakin mä oon heiluttaa sitä. Heilutteleminen on helppoa miehille. Mut hei, mä oon yhä edelleen kiitollinen siitä, että sä omistit yhden jakson mulle pelipojasta. Pelaan näistä mulle peliä. Niin, sen jälkeen mä oon todellakin. Mulle saa lainata aina pelejä tai antaa muitakin lahjoituksia. Tehkää niin kuin Olli, niin omistetaan jaksoja teille. Se voi lisätä omaan CV-hän sinut. Mä annan vaan sen lainaksi. Mä olin julma. Joo, mä kiitti silti. Okei, okay. Okay, Olli, mennään eteenpäin. Kiitos sulle. Mennään. Moi, Kikkarapää. Mikäs sun nimi on? Vart. Oskari Vartija, mitä sinulle kuuluu tänään? Onko ollut mukava ilta? Oikein mukava, paitsi että hävisin Kidikaruksesta tuli toiseksi. Ykkönen kyllä ihan varmasti huijasi, ei sitä kysyttävääkään, mutta siis minähän oikea voittaja. Hyvin on mennyt koskaan. Tässä on illan moraalinen voittaja, en tiedä mitä siitä saa palkinnoksi, ehkä siitä saa hyvän mieleen. Niin tikkareita täällä jaatti, mutta mikä se on ollut sun mielestä tän illan kohokohta, jos ei lasketa sitä finaalia? No, Kid Icarus näin yleensäkin niin kuin yllätti oikeastaan, että miten niin kuin hauskaa ja mukavaa se oli, vaikka ei ollut siihen koskenutkaan, niin yhtäkkiä vaan niin kuin imas mukaan se, että tämähän on hyvä. Saman tien tajus siitä. Niin että. Ja sitten tuli sieltä näin iso pizzalaatikko läjää, mitä en ole koskaan nähnyt, niin siinä niin kuin, olen kotona. Tälleen näin joutui tulemaan oikein tällä hirveässä takanojassa. Niin. Eli onko sä niitä, joilla on kotona silleen kattoon asti ulottuvat laatikko, tyhjiä pizzalaatikoita? Ei puhuta näistä, ei puhuta. Ei puhuta kotiasioista, puhutaan peleistä. Aiotko sä osallistua tuohon, tai joko kerkesit osallistua tuohon Wiin Mario Kart Skabaan? Juu, tosiaan, tuossa äsken osallistuin ja kyllä 130 pistettä tuli napattua, eli täydet niin sanotusti, että finaalissa nähdään ja nyt minä voitan. Okei, nyt sulla on mahdollisuus revanssiin. Toivottavasti tällä kertaa tärppää. Mitä saa, tässä on vielä 1,5 tuntia aika. Mitä saa tämän loppuajan käyttää? No tuolla on tuo Mario Party 9 on näin tässä niin kuin, vähän niin kuin kutkutellut, että voi sinne mennä. Se on niin kuin sellaista hupia, että voin kertoa. Että yllättänyt ihan täydellisesti, että niin kuin, mulla on kuitenkin ne aiemmat osat ja siinä niin kuin, vähän niin kuin menetti jo toivoa, mutta tuo 9 kyllä vähän lunasti takaisin. Että kyllä vaan. Oletko siis tämmönen pitkän linjan Nintendo-harrastaja? Näinkin voi sanoa kyllä, että jos näin tällaisen esimerkki, niin kotoa löytyy PlayStation 3, jolla olen pelannut vain PlayStation 1 pelejä. Että se, jos se kertoo jotain, niin. Onko sulla se kehysetty Shigeru Miyamoton kuva siellä seinällä? Ei valitettavasti, löytyy vaan oma kuva. No ei löydy. Oma kuva seinällä, se on aika persoonallinen ratkaisu. Nyt loppu ei löydy. Hyvä, tämä haastattelu loppuu tähän. Kiitos. No niin, suurta urheilujuhlan havinaa. Meillä lähtee käyntiin
Game Night Nintendon Mario Kart-finaali. Jostain kumman syystä tässäkin finaalissa on mukana Tom-niminen henkilö, joka varmaankin pitää häntä pitää jonkinlaisena uhkana. Mutta siellä on myös tämä haastajan roolissa oleva sitten toinen tummapaitainen kaveri, myöskin hyvin vartien otettava kilpailukumppani. Kyllähän ovat selvinneet tähän finaaliin, joten varmaankin tässä arvotaan randomilla rataa. Molemmat huokaisivat pettymyksestä, kun Sherbert Landi Nintendo 64:sta tulee. Okei, kenttä on liukas, mutta niin on pelikin. Ja siitä lähtee. Tom on Yoshina ja sitten siellä on Baby Mario on tämä toinen, jota me seuraamme tässä aktiivisesti. Tässä vaiheessa paha sanoa vielä yhtään mitään, mutta Mario Kartti ratkaistaan, tämä mestaruus ratkaistaan yhden kisan kautta. Pitkä urakka miehillä takana, saa katsoa näkyykö kisan väsymys tässä jossain vaiheessa. Baby Mario siellä alemmassa ruudusta panttaa tällä hetkellä punaista kilpeä. Ja veikkaan, että käyttää sen kohta itsensä puolustamiseen tai mahdollisesti aikoo tuhota Tomin suunnitelmat maailman herruudesta. Kyllä, no ja sinnehän se heitettiin, kun yritettiin kysyä neuvoa, mutta noin. Kilpi on käytetty. Baby Mario ajaa niin sanotusti paljalla tällä hetkellä. Jos pidät sen pohjassa sen lapin, niin kyllä. B-nappi se on. Paina alaspäin vaan ristiohjata sitten. Sivulle tai sitten, no niin. Ei se mitään sä johdat, sulla ei ole mitään hävettävää missään. Noin, aika yllätys, että sieltä arvattiin banaanin kuori johtavaan paikalla olijalle. Nyt vaan jännitetään, että koska se sininen kuori iskeytyy. Ai ja siellä Tom vähän putosi jääveteen. Katsotaan mitä tapahtuu. Mitä tahansa voi vielä tapahtua, sininen kilpi yleensä muuttaa kaiken. Palkinnot ovat huikeat ja niitä riittää molemmille osanottajille, joten mitä tässä yhtään sen enempää jännittämään. Ykkössija pitää vankasti hallussa tämä toinen kaveri, jonka nimeä nyt en muista, mutta Baby Mario ajaa siinä. Ajaa, siellä on jalkapohja hellänä, kun kaasipoljunta on painettu kohta usean kilometrin verran. Musteet ruudulle. Toinen kierros päättyy juuri ja viimeinen ratamitta alkaa juuri nyt. Sitten lähtee. Nytkö lähtee sitten tämä finaalikierros? Nyt tapahtuu ihme. Harkittu hyppy yli mutka. Säästettiin monta sadasmurto-osaa siinä. Tiukka käänne. Oi joo, tollaista mä en uskaltaisi tehdä parhaalla ystävällinkään. Tom ei luovuta, siellä tullaan Bullet Billinä takaa. Kyllä joo, mutta ei, no siitä se tulee nyt. Nytkö se tapahtuu? Se oli sinisen. Ne lähti varmaan sun omasta käpälästä siinä. Aa, no se oli ylimääräinen bonus sulle, ole hyvä. Eli ei voi mitään, säilytti ykkössijan huikeasta sinisestä kilvestä huolimatta. Pilkatakseen vähän kanssakumppaneja hidasteli viimeisessä mutkassa. Vaaliviiva siellä häämöttää. Musteet ei enää tässä vaiheessa haittaa, kun pelkkää suoraa viivaa ajetaan maaliin. Ja meillä on mestari selvillä. Otetaanpa saman tien tähän haastatteluun perään. Herranen aika, kuis siinä nyt näin kävi? Sähän oot mestari. Mä en tiedä. Ootko näitä? Mä en oikeesti tiedä tällä yhtään, miten tässä näin kävi. Okei. Sä kritisoit kovan ennen tätä rattia tässä alku ennen kisoja, niin mitenkäs nyt oot sä jo kääntynyt sen puoleksi, koska voitit silloin? Tykkäät sitä yhtä enempää? No mä väitän, että mä en tykkää sitä edelleenkään, mutta tykkään sitä enemmän, koska se tykkäs muista vähemmän kuin minusta. Hyvä perustelu. Palkinnot saat tuosta myöhemmin, kun ne jaetaan, mutta miltä tuntuu kohtaa hyvän retrokonsolin omistaja? Onko GameCube vielä retro? No mulla on jo yksi GameCube, mutta sit mä saan nyt toisen ohjaimen, mutta se on vähän silleen ristiriitainen, kun mulla ei ole Double Dashia, mutta sit toisaalta mä en tiedä, haluuks mä avata sen paketin, koska se on siellä sisällä, niin se menettää sitten arvoa ja mä en tiedä, sä et toisella kubella oikeastaan mitään. Mitä? Ei se mitään. Chicksit dykkää, kun on kaksi GameCubea vierekkäin, joten siinä sulle vinkkiä sitten illan kestitsin sen, kun kutsut nuoria naisystäviä kylään. Niin. Onneksi olkoon voitosta. Pitää pelaa samalla kubella. Ei se auta, että on kaksi. Paivarteli jostain huhaan pidä, että voitko.
Jatketaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Rakkaat paikalla olijat, hyvät kanssamatkustajat, ilta on päättymässä, joten on aika palkita parhaiten illan aikana kisoissa pärjänneet Lahti palkinnoin. Tässä vaiheessa voidaan jo kiittää isolla aplodien määrällä illan isäntä, eli Amoa. Ja kiittäkää itseänne myös, koska olitte mainioita vieraita joka ikinen. Joten, Toni, onko sulla siellä tuloksia? Haluatko tulla lukemaan meille totuuksia? Joo, eli tässä tosiaan tiukan Kid Icarus Uprising -kisan päätteeksi, niin voittajaksi selviytyi täältä Tom Nurmi. Aplodit vielä Tomille. Hienosta pelistä. Hyvä Tomppa. Tomi myy eniten tarjoavalle kaikki peli. Joo. Selvä. Ja seuraavana meillä oli kisana sitten Mario Kartti varmaankin. Joten ja sieltä tulee sitten tosiaan pronssia Markukselle. Onko Markus paikalla vielä? Marko. Sieltä hienosti aplodien saattelemana tulee. Ja se oli Game Boy. Game Boy Advance SP. Se. Siitä hienoa vähän. Hyvä. Retrohenkistä palkitoa mukaan. Kiitos. Ja sitten vielä hopeeta tuli täältä yllätysnimi Tom uudemman kerran Mario Kart-kisasta. Eli Game Boy Micro tulee siitä palkinnoksi mukaan. Onnittelut vielä hienosta pelistä. Ja sitten vielä finaalin voittaneelle Ossille. Löytyykö Ossi paikalle aplodien saattelemana sieltä? Ja siitä lähtee hurja palkiton matka, eli tosiaan Mario Kart Double Dash Packi, Platinum Packi ja sitten vielä GameCuben lippalakki, eli tämmöistä niinku keräilyharvinaisuutta lähtee Ossille tästä mukaan. Hyvä Ossi, ja tämä on erittäin yksi parhaita Nintendo-konsoleita, mitä on ikinä tehty. Anna sen Josille, joo, hyvä. Eikö se aina näin tehdä sieltä? Poseeraa sitten. Mä en tiedä, mä en ole voittanut koskaan mitään, mä en tiedä miten pitää tuulettaa. Niin on. Joo. Sitten vielä viimeinen kisa, eli meillä oli tuossa vähän vielä lopussa, niin Mario Party 9 kisan voittajat, eli Ossi, Lodiu, Krista tai Kristo ja Sebastian sekä Tuomo. Pelaajat, 5 pelaajaa tulee sitten seuraavaksi noutaa palkinnon tästä, eli täällä olisi nyt tarjolla vähän pelaajien pelejä DSL kautta Wiille. Tuo ekana valitsevaa. Vielä lopuksi, kukaan ei tosiaan lähde tyhjin käsin, eli täältä lähtee vielä mukaan Kid Icarus Uprising AR-kortteja ja sitten Kid Icarus -julisteita, että saa vähän matkalle muistoon mukaan tästä. Sitten 9 onnelliselle on se, joka haluaa 3DSlle suojakotelon, niin tästä jaetaan. Käsi ylös, 9 ensimmäistä. Siitä Kaisa laskit. Mä voin jakaa. Noniin, olkaa hyvä. Selvä. Näihin iloisiin tunnelmiin tämänkertainen Nintendo Game Night päättyy. Ensi kerralla, toivottavasti tapahtuu mahdollisimman pian, on jotain erittäin paljon hauskempaa vielä. Joten kiitos kun olitte seurannamme. Kiitos osallistuneille, kiitos meille. Hauskaa ilta oli kanssa. Kiitos Jarkko, mulla ei ole Nintendo tilaisuudessa ollut koskaan näin hauska. No niin, juuri näin. Eli ensi Game Nightiin asti Tonssa ja Jarkko ja kaikki mukana olleet toivottaa teille hauskaa illan jatkoa tai katseluhetken ulkoista antia, mitä ikinä se onkaan. Hei hei rakas katsoja, minä rakastan teitä. Saanko vielä laulaa? Joo. En halua. Break out! Break out!